maassa! Kaikki niin kuin nostaa sen esiin kuin niin kuin erikoinen jotenkin tunnelma Kotkas on. Jotain erikoista siinä kotkalaisessa katsomossa ja jalkapallokulttuurissa on. En tiedä mitä. Se on niin kliseinen, että lähdetään voittaa jokainen peli, blä blä blä. Mutta kyllä, jos pelaa fudista, niin kyllä sä haluat voittaa jotain. Ensi vuonna voi taas näyttää, että on vielä hyvä pelaaja. Edellisten pelin jälkeen täytyy sanoa, että oli hopeless feelings. Kun valmentaja vaihtuu, se voi lähteä ihan uuteen nousuun. Pääjuttu on sitten kuitenkin loppupeleissä se vihreän valkoinen paita. Ja se, mitä näkee, että ne kaverit tekee se paita päällä siellä kentällä. Pitää yllätä seuran mainetta ja kunniaa. Jalkapallokaavan kannattamiseen kuuluu pysyä niinku siinä mukana. Ehkä se on Kotkassa ymmärretty paremmin kuin jossain muualla.